tässä Jami, kun parin häkkiradio täältä GH22 pressitilaisuutta. Mä löysin tipin täältä. Moikka mies, mitäs kuuluu? Moro moro, ihan hyvä kuuluu. Mites sulla on, vähän loukkaantumisia, niin mites on toi parantunut toi jalka? Onko vielä kunnossakaan? Tai lähelläkään kuntoa? No, kyllä se on parempi joka päivä, että nyrkkeillä pystyy, niin se riittää, että saa jotain tehtyä. Onko minkäänlaista joku esisuunnitelmaa, koska sä alat reenaamaan tuota mattopuolta, tai koska sä pystyt alkaa reenaamaan? No, kyllä se varmaan kuukauden päivät vielä menee, että pystyy mattoa ottamaan. Et katso, jos ottais vähän jotain nyrkkeilymatsiakin tässä näin vielä alle, että saisi pikkusen kisaa, ettei ihan ruostu. Mitä siinä sitten niinku ihan, jos saa kysyä, niinku alun perin tapahtui, että miten se meni rikki? No, usko täällä, niin mä liukastuin pihaan. Mä ei roskat tulos ja jäät oli alla ja liukastunut. Ei siinä se ihmeempää. Et mulla on ollut jotenkin ennenkin semmoinen tuuri, että et ihan sama kuin paljon hyppiä ja pomppi, niin mitä ei tapahdu. Mutta sitten kun mä kävelen suoralla tiellä, niin hajoo paikat. Et en tiedä, ollut joku kirous pienestä asti. No, odotatko kuitenkin, vaikka itse nyt vaihtaa sitä pääsikään osallistua, niin odotatko innolla tulevaa korttia? Joo, onhan tämä siis ihan jäätävän kova kortti. Et varmaan niinku kovin mitä Suomessa on nähty mun mielestä ainakin, että on niinku kaikki kovimmat äijät yhdessä, paitsi mä tietty, mutta kaikki muut. No, saako kysyä vähän sun noita veikkauksia mitenkään päämatsissa? No kyllähän Tomppa vie, se on ihan selvä homma, että se on sitten Tompasta itsekin, että missä eräs ja millä tyylillä, mutta et kyllä se sen vie. No varmaan turha kysyä tästä toisesta suomalaisesta niin co-main eventistä eli Kuivasen matsista, että leikkaat Kuivasta. Kyllähän Kuivanenkin se homma hoitaa että ei ole kahta asiaa, että kuka veisi. Ehdottomasti samaa mieltä. Kiitoksia haastattelusta. Hei ja terve tsemppiä parannamisiin. Kiitoksia. Kiitos.